Try to catch me howling at the moon. Morjesta, tervetuloa Lämpötubeen. Tänään on aika mielenkiintoinen keissi, eli tuossa on meidän maalämpöpumppu arvontavoittaja etuovi. Ja lähdetään katsoa, että minkälaiset fiilikset on niin arvonnan voittajalla. Lähdetään katsoa. Onko Timo jo heräillyt tähän päivään? No niin, tervehys. Sulla oli maalämpöpumppuissiin tuolla alakerrassa. Joo, kyllä. Lähdetäänkö sitä katsomaan? Mennään katsomaan, jos olette ne uteliaita. Joo, me ollaan uteliaita. Joo. Kyllä. No niin, täällä no niin. Tuo on. Täällähän se laatikko seisoo. Täällähän se laatikko seisoo. Näin. Viismanni lämpöpumppu. Kyllä. Oliko se sille, että tässä oli... Oliko siinä öljykattila? Oli joo. Öljykattila oli tuossa noin, että tämä tuli sitten niin kuin ylimääräistä tilaa tähän sitten. Kyllä. Muille tavaroille. Mitenkäs paljon tuota öljyä meni vuodessa suunnilleen? No 1800-2000 litraa. Okei. Oliko sille, että olitte miettinyt aikaisemminkin jo niin kuin lämpöpumppua? Että... Joo, kyllähän se aina on ollut. Mielessä. Mikä se ajatus oli, että minkä takia lämpöpumppu? Mikä niin kuin suurin syy? No, se on sillä, että helpompi hoitaa. Että... Eli vaivattomuus. Niin. Tämä on vähän huolettomampi. On, tämä on toivottavasti. Kyllä, toivottavasti. Kauttahan sen nähdään. No, eli miten se arvonta meni? Meillähän arvottu... Kerran vuoteen tuommoinen maalämpöpumppu ja ilmalämpöpumppu, niin puhelinsoitto ilmeisesti tuli. Silloin Tallinnassa hotellissa ja Niin te olitte reissun päällä? Joo, reissun päällä ja siellä hotellissa ja oli useampaa kertaa yritetty ja sitten tuli tekstiviesti, miten se oli tärkeä puheasia. Niin just, suurin piirtein. Tärkeä asia. Joo. Sitten soitin ja siellä oli se nainen sitten kertoi, että on tämmöisiä voittanut. No minkälaiset fiilikset oli? No, me tästä olisi vähän ensin piti vakavaksi, että miten se nyt noin, että alkaa tämä huulihomma. Mutta niin nimenomaan, että onko joku puhelinmyyjä vaan siellä. Joo, ja mutta sitten kun muistin, että mä osallistun tämmöiseen. Joo, kyllä. Niin, sittenhän se alkoi hymyilyttää. Joo. Niin. Muistatko, paljonko suunnilleen meni niin kuin lämpöpumppuasennuksessa aikaa, maalämpöpumpun? 3 päivää, keskiviikko, torstai, perjantai. Joo. Niin, ja siinä purettiin öljykattila pois. Öljykattila pois ja... Sitten nämä kaikki putkitukset ja... Ylimääräiset putket pois ja sitten... Joo. Nää tilalle. Joo. Joo. Kiitoksia haastattelussa. Joo. Ei muuta kuin laitteelle vaan kovaa käyttöä. No niin, nyt on arvontavoittaja haastateltu ja hyvin tyytyväinen tuntui oleva. Ja muista, että nythän arvonta on edelleen käynnissä. lämpöykkönen.fi/arvonta. Sieltä voi, siellä oli Viismanin 33G inverter maalämpöpumppu arvonnassa. Ja sitten muista myös se, että laitat tää kanava lämpötubeen tilaukseen, niin heti kun meillä on 1000 tilaajaa täynnä, niin laitetaan ilmalämpöpumppu arvontaa. Ja se ilmalämpöpumppu, mikä on arvontaa, niin se löytyy tuolta videoista, että käy tsekkaa. Elikkä tossa pyörii se linkki, mistä sä pääset katsoa sen videon, missä on arvontavoitto. Jes, ei muuta kuin pysytään kanavalla.